Oikein hyvää alkuiltaa, hyvä yleisö, ja tervetuloa Tiedekulmaan. Tänään alkaa Tiedekulman 2 viikkoa kestävä Hope for Globe-tapahtumien sarja. Tänään meillä on siis agendalla ilmastodebatti ja sen jälkeen kansalaiskeskustelu ministeri Tiilikaisen kanssa. Tämä meidän ilmastodebatti hakee otsikonsa mukaisesti vastausta kysymykseen, keppiä, porkkanaa vai linkolaa? Tänään me siis pohditaan sitä, että kenen vastuulla ja kenen vallassa ilmastonmuutosta vastaan taistelu oikein on ja mitkä ne torjuntakeinot tällä hetkellä siellä työkalupakissa oikein ovat. Mun nimi on Reetta Rönkä, mä toimin tän illan juontajana. Lämpimästi tervetuloa tänne, tervehdys myös sinne striimin ääreen ja kotikatsomoihin, tervetuloa mukaan. Ihanaa, kiitos. Polkaistaan ilta käyntiin heti tämmöisellä toiminnallisella osuudella. Kuten olette ehkä huomannut, teillä on siellä erivärisiä lappuja. Ja mä haluan heti tähän alkuun saada pienen tilannekatsauksen siitä, mitä te ajattelette. Haetaan vastausta illan otsikkoon, eli kysymykseen keppiä, porkkanaa vai linkolaa. Sovitaan, että keppi on punainen lappu, porkkana on jotenkin nyt hassusti vihreä lappu ja linkola on musta lappu. Ja nyt mä kysyn teiltä, että mikä teidän mielestänne, mikä sinun mielestäsi on kaikista vaikuttavin keino ilmastonmuutoksen hillitsemiseen? Onko se ehkä keppi, eli tietynlaiset sanktiot, rajoitteet ja kiellot? Onko se porkkana, eli kannustaminen ja palkitseminen? Vai onko se linkola, eli radikaalit elämäntapamuutokset? Nostakaa laput ylös nyt! Joo. Jos ei ole, kaikilla ei ole linkolaa, niin sit saa nostaa käden, niin mä yritän observoida. Ahaa, täällä on aika paljon on vihreätä. Sit sanotaan, että punainen ja linkola. Joo, keppi ja linkola on aika tasoissa, muuten on porkkanaa. Kiitos tästä. Hyvä lähtöasetelma lähteä setvimään tätä illan kysymystä. Onneksi me ei jouduta setvimään sitä ihan keskenämme, tai mä en joudu sitä setvimään yksin. Tervetuloa myös tämän illan keskustelijat. Meillä on täällä Satu Lähteenoja, Marko Ulvila ja Janne Hukkinen. Annetaan myös keskustelijoille kannustavat aplodit. Satu Lähteenoja, sä työskentelet ajatushautomon Demos Helsingissä ja sun titteli on resurssiviisaan talouden teemajohtaja. Ja Demoksen sivuilla sua kutsutaan myös kestävien elämäntapojen ammattilaiseksi. Sä näytit äsken mun nähdäkseni 2 lappua. Mitä lappuja näytit ja miksi? Joo, mä näytin sekä keppiä että porkkanaa. Ja mun mielestä niitä molempia tarvitaan ja tarvitaan aika paljon ja nopeasti. Eli pitäisi siirtyä siitä keppi vai porkkana ajattelusta siihen, että miten me saadaan kaikkiin niitä ratkaisuja mahdollisimman nopeasti eteenpäin. Täällä on heti täällä panelistien joukossa käytetty tällaista, voin näyttää montaa lappua yhtä aikaa -metodia, mitä yleisöllä ei ollut. Marko Ulvila, olet tietokirjailija ja aktivisti ja viimeisimpänä olet ollut mukana kirjoittamassa kirjaa Talous kasvun jälkeen, joka siis esittää, että talous voi perustua muuhunkin kuin pelkkään kasvamiseen ja jatkuvaan kasvuun. Mikä oli sun vastaus kysymykseen ja miksi? No tässä mä äänestin porkkana ehkä ennen kaikkea siinä merkityksessä, että kyllä semmoinen myönteinen tulevaisuuden näkymä on se, joka meidät ehkä saa sitten siihen muutosliikkeeseen mukaan, mutta olisin mä sitä linkolaa just tässä mielessä voinut väläyttää, että se muutos tulee olemaan ihan reipas, mutta hänen näiden autoritaaristen väestön vähentämispuheiden takia en sitä ottanut käteen. Aivan, eli linkola ei toiminut sulle vain tämmöisenä symbolisena asiana, kuten ehkä oli näissä lapuissa tarkoitus. Janne Hukkinen, sä oot ympäristöpolitiikan professori Helsingin yliopistossa ja kuulut myös esimerkiksi Sitran kestävän kehityksen asiantuntijapaneeliin. Mitäs lappuja sä näytit? Kaikkia 3. No just, miksi? keppi, siitä on historiallista näyttöä, että monen vuosikymmenen ajalta, että se toimii ihan hyvin. Että kyllä ihmisiä voi komennoillakin piiskata niin kuin kuriin, että se on vanha hyvä keino. Sitten porkkana on semmoinen nykypäivän, että meillä on kuitenkin ehkä individualisoitunut tämä yhteiskunta, että on semmoinen kokemus ihmisillä, että niiden pitäisi jotenkin jossain määrin saada päättää elämästä. Ja se on kans ihan, niin kuin, että sitä voidaan houkutella sellaisen. Sitten on tämä linkola, en mä tiedä, ymmärsinkö mä ihan samanlailla sen. Linkola on mulle vähän semmoinen, siinä on vähän semmoista dystopiaa, semmoista synkkyyttä. Ja sen mä nostin sen takia, että vielä 3 vuosikymmentä sitten niin mä
tutkin ympäristöasioita ja kestävää kehitystä tämmöisenä pitkän aikavälin projektina. Ja 3 vuosikymmentä on kulunut ja paljon mitään ei ole saatu aikaiseksi. Ja silloin musta ihan keskeinen ajuri siinä muutoksessa tulee olemaan se reaalinen ekosysteemien muutos, kuten ilmastonmuutos. Siinä tulee olemaan isoja yllätyksiä ja silloin meidät ikään kuin kollektiivisesti pakotetaan radikaaleihin käyttäytymismuutoksiin. Puhutaan heti siitä, mikä kiinnostaa yleensä ihmisiä kaikista eniten, eli se oma napa. Mun ehkä myös oma napani kertoo, että mun valinta olisi Linkola. Mä oon viime aikana alkanut entistä enemmän miettiä sitä, että ei tässä tule kyllä yhtään mitään, ellei me olla valmiita tekemään tosi isoja muutoksia meidän omassa elämäntavassa. Ja sitä ehkä Linkola tässä otsikossa ja tässä kysymyksen asettelussa mulle niin kuin eniten symboloi. Ja itse asiassa tähän ajatukseen, mikä mulla on, niin liittyy myös luku, joka meidän pitäisi saada tänne meidän taakse. Joka kertoo siitä, kuinka paljon Suomen päästöistä palautuu kotitalouksien kulutukseen. Ja se on aika pysäyttävä luku, se on tosi paljon, 68%, vaikka se on niin kuin globaalisti vielä isompi. Tämä siis tarkoittaa sitä, että päästöjä syntyy kaikista niistä asioista, mitä ihmiset oikein tekevät. Eikö tämä kerro siitä, että yksilöllä on ihan hirveästi vastuuta ja samalla valtaa? Jos mä aloitan, niin se on totta siinä mielessä, että tosiaan melkein 70% päästöistä on tavalla tai toisella meidän ihmisten aiheuttamia. Ja ilmastonmuutoskeskustelussa jotenkin on helppo aina sysätä se syy jonnekin muualle. Kiinaan ja kehitysmaiden väestön kasvuun ja näin. Mä olin vähän aikaa sitten Keniassa Nairobin innovaatioviikolla ja siellä jotenkin tajusi sen, että kun ne suomalaisen päästöt on suunnilleen sen 10 tonnia vuodessa, niin kenialaisen päästöt on 0,3 tonnia vuodessa. Ja se kestävä taso olisi siinä suunnilleen 1 tonni vuodessa. Et kyllä ne on sitten ihan nämä meidän länsimaiset elämäntavat, jotka tätä ongelmaa on aiheuttanut. Niin mä katsoisin, että tämmöiset keskiluvut on hyödyllisiä, mutta niiden taakse kätkeytyy hirveästi tätä eriarvoisuutta ja eriytymistä, ja tässä tämä ydinasia tuli esiin. Mutta mun mielestä toinen tapa, tai jos ajatellaan prosentteja, niin kyse on kuitenkin ainevirroista. Ja kyllä mistä musta pitäisi puhua enemmän se, että 100% päästöistä syntyy kaivannaistoiminnasta. Eli meillä on, niin kuin, okay, meillä on pari miljardia ihmistä, jotka suunnittelee hirveästi kulutuspuolella näitä päästöjä, mutta sitten meillä on muutamia tuhansia kaivannaisyhtiöitä, jotka on siellä alkupäässä. Et meidän pitäisi nyt niin kuin, tämä huomio ilmastonmuutoksen torjunnassa niin kuin kiinnittää koko siihen ketjuun, jotta ei sitten tämmöistä yhtä ihmistä ahdisteltaisi liikaa. Mutta eikö sitä yhtä ihmistä ole myös vähän syytä ahdistella? No okei, ehkä sitä on syytä ahdistella, mutta on se myös, eihän voi ajatella niin, että vaikka se johtuu niin kuin yksilöllisistä tekemisistä, tämä kuormitus, niin ei siitä välttämättä seuraa, että se on nimenomaan juuri sen yksilön vastuulla se, koska me ollaan niin kuin kollektiivisia, sosiaalisia olentoja ja me niin kuin tehdään sitä, mitä me tehdään itse, niin me tehdään yleensä suhteessa joihinkin muihin. Ja siinä mielessä minusta niin kuin se ei sinänsä poista sitä velvollisuutta, että yhteiskunnat tekevät yhteisiä päätöksiä ja ohjaavat ihmisiä. Niin, eli me ihmiset ollaan kuitenkin, kun me ollaan osa yhteiskuntia, me ollaan osa erilaisia niin sosiaalisia kuin kulttuurisia yhteisöjä, me ollaan osa rakenteita. Kyllä. Me voimme siinä mielessä vähän yrittää ottaa sitä vastuuta pois omilta harteiltamme, että tämähän on tämä kulutusyhteiskunta, joka minut saa kuluttamaan. Niin, ja kyllä, osittain on näin. Ja silloin on niin kuin hyvin vaikea elää ulkopuolella sen kulutusyhteisön. Marko kohottelee kulmiaan. Niin, tai juuri näin, että tämä slogan, että on lottovoitto syntyä Suomeen, mutta ilmastovastuun näkökulmasta se on hirveän epäonni syntyä Suomeen, koska täällä synnytyslaitoksesta lähtien niin kaikki on todella hiili-intensiivistä ja suuripäästöistä elämää. Et siinä mielessä just sen vauvan syyttäminen nyt siitä, että sulla on nyt tässä vastuu, on kohtuutonta. Mutta totta kai sitten se, mitä me tehdään, ja nyt tässä oli tämä kulutus, mutta kyllä mä sanoisin, että suurempi jalanjälki jää meistä siitä, mitä me tehdään työksemme.
että ollaanko me jossain vähän niin kuin turhakkeiden resurssi-intensiivisessä tuotantoketjussa mukana vai jossain perustarpeisiin liittyvässä vähän hiilisessä työssä. Että se on toinen puoli tätä yksilön valintaa, että ei niinkään se mitä ostaa, vaan miten ansaitsee leipänsä. Ja sitten myös se taso, mitä tavoittelee. Et köyhän on paljon helpompi elää ekologisesti kuin rikkaan. Ja sitten on kuitenkin kaikille jotenkin tärkeää, että tekee jotain. Eli jos nyt on lentänyt Taimaaseen ja potee siitä hirveän huonoa omatuntoa, niin sitten voit kuitenkin tehdä muita asioita. Eli sit voit silti päivittäin valita, mitä sä syöt. Ja Helsingissä voi aika hyvin valita, millä liikkuu. Et ei lannistu siihen, että no mutta kun mä tein jo näin, niin nyt millään muulla ei ole enää mitään väliä. Mutta eikö sit kuitenkin jonkinlainen ajatus siitä, että kun ilmastonmuutos on jo täällä ja se vaikuttaa aika paljon siihen, vaikka että miltä meidän ympäristö tai yhteiskunta näyttää vaikka muutamien vuosikymmenien päässä, niin eikö nämä kaikki skenaariot kuitenkin vähän niin kuin korosta sitä, että olisi parempi alkaa totuttautua vähän toisenlaiseen elämäntapaan jo nyt, koska se tulee olemaan jossain määrin väistämätöntä, että me ei vaikka ihan lennellä niin paljon tai että me syödään erilaisia asioita. Ihan vaan senkin takia, että vaikka tietynlaisten ruokien saapuminen meille tänne käy joltain ruoka-aineiden osalta ehkä mahdottomaksi tai ainakin niin vaikeaksi sitä kautta kalliiksi, että nyt kannattaisi jo alkaa syödä sitä sienisalaattia, että on sitten varautunut siihen, kun ei tomaattia enää tule. Et eikö kuitenkin jonkinlainen niin kuin vaatimus, mä yritän nyt saada teistä ulos sitä vaatimusta siihen, että myös minun pitää muuttaa minun elämäntapojani, enkä vain odota sitä, että joku sanoo, että teen niin, tai laittaa jotain kieltoa tai lakia, joka mua velvoittaa. Kyllä, varmaan, mutta siihenkin tulee mun mielestä tämä on sellainen henkilökohtainen kokemus. Mä sanoisin, että tämmöinen ennakkoon varautuminen, niin siihenkin pitäisi löytyä sellainen hyvä syy. Ja tämä, mihin mä rinnastaisin sen, että mä aikoina asuin pitkään 6 vuotta yhtä mittaan Kaliforniassa ja koin jopa sen vuoden 1989 semmoisen hyvin ison maanjäristyksen, jossa niin kuin romahti sillat ja ihmisiä kuoli ja niin edespäin. Niin silloin oppi siihen, että kotona on aina 5 gallonaa vettä ja kuivamuonaa muutamaksi viikoksi ja niin edespäin. Ja mä niin kuin ihan todella tein sitä päivittäin. Mutta se tietysti vaati sen, ja mä niin kuin vielä ryhdistäydyin nimenomaan sen jälkeen, kun itse asui siellä ja koki sen maanjäristyksen. Että kyllä näissä aina näissä ennakkovaroituksissa, niissä on se puoli, että sen pitää tulla niin kuin iholle. Että sen kokemuksen pitää jotenkin tulla liki. Ja kyllä mä veikkaan, että tuolla Kainuussa saattaa olla jotain seuraavaan sähkökatkoon varautuvia kotitalouksia jo. Bensan generaattoreita. Niin. Mutta kyllä myös siinä yksilömuutoksessa pikemminkin sit semmoinen, niin kuin just, että on merkitys sillä, mitä tekee. Ja esimerkiksi niin kuin omavaraistuminen liittyy tähän, että ollaan sitten vähemmän haavoittuvaisia. Niin on semmoisia suuntia, ettei niinkään, että luovutaan jostain, vaan lähdetään viemään elämää niin kuin merkityksellisempään ja turvallisempaan suuntaan. Onko teidän mielestä jotkut yksilöiden, meidän ihmisten elämäntavat tai valinnat vielä semmoisia, että niistä ei uskalleta puhua? Onko meillä ilmastonmuutoksessa tabuaiheita, liha ja lapset ja lemmikit ja lentäminen? Kyllä mä luulen, että liha saattaa Suomessa olla jo jossain määrin. Siinä on tullut näitä tämmöisiä kahnauksia, että meidän lapselle ei ainakaan koulussa pakko syötetä kasviksia ja tämmöistä näin. Ja se itse asiassa johtaa mun ajatteluun ehkä sellaiseen, että me ollaan vähän ehkä harhapolulla siinä, että me ei niin kuin hyväksytä niitä tabuja, että tabut on hyvin voimakkaita kulttuurisia ilmiöitä, ja ne voisi hyväksyä, että ne on voimakkaita, ja silloin voisi ajatella näin, että ei sitä aina pakko kertoa, että tämä on kasvisruokaa ja tämä on liharuokaa, että meillä oli just yksi tämmöinen opiskelijaryhmätyö maisteriohjelmassa, jossa opiskelijat rupesivat viemään eteenpäin sitä ajatusta, että vähennetään, että lounasruokalta vaan vähentää niin kuin sitä liharuoan osuutta niissä tavallisissa annoksissa. Ja sitten se voidaan kertoa avoimesti, mutta että siinä ei niinku korosteta sitä, että tämä on kasvispata. Että se voi olla joku trooppinen lihapata tai jotain vastaavaa, jolloin se trooppinen viittaa siihen, että se on vähän enemmän jotain kasvista tai hedelmää siinä.
Ja et siis mun mielestä tämä on tämmöistä kevyttä fuulausta voisi myös harrastaa, että ei pidä puhua niistä herkistä tabuaiheista. Voi niin kuin ihan vaivihkaa tehdä asioita. Kyllä mä sanoisin kanssa, että liha ja lentäminen on kyllä kaksi tabua, mistä ei oikein saisi puhua. Nythän puhutaan taas lentämisestä, mutta siinä oli pitkä tauko, että siitä ei kyllä puhuttu ollenkaan. Mutta kyllä mä näkisin, että tässä nyt keppi on myös oltava käytössä. Mm. Ja kyllähän samanlaisia kulttuurisia käänteitä on nähty monia, esimerkiksi lasten piekseminen kasvatuskeinona. Niin sehän oli, niin kuin sitä vaadittiin suorastaan 100 vuotta sitten, ja nyt se on rikollista. Ja totta kai siinä 100 vuoden aikana, kun se kääntyi niin kuin normista rikolliseksi, niin siinä oli kaikennäköistä debattia. Mutta mun mielestä tämä näkökulma pitää tuoda, että fossiilisten polttoaineiden kerskakulutus kriminalisoidaan. Että se on meillä edessä, jolloin ei tarvitse miettiä, että lennäänkö mä vai ei. Ei voi lentää. Siinä on luvanvaraiseksi, iso luvanvaraiseksi ehkä. Mua kiinnostaa vielä tämä teidän ajatus siitä, että kun ilmiselvää on se, että varmasti niinku just, et puhutaan ilmiöistä, puhutaan ketjuista, puhutaan siitä, että vähän niin kuin monilla eri osa-alueilla on erilaisia pelimerkkejä, joita voi käyttää omassa taistelussaan ilmastonmuutosta vastaan. Ne pelimerkit voi olla osittain meillä yksilöillä, tai ne voi olla vaikka poliittisessa päätöksenteossa, tai ne voi olla yritystoiminnassa, tai missä lie. Miten teidän mielestä tämä valta ja samalla sitten se vastuu sitä ilmastonmuutosta vastaan taistelussa, tai sanotaan, että edes sen hillitsemisessä, miten se jakautuu? Kuinka paljon on yksilöllä ja kuinka paljon on jollain muilla? Onko tämä millään tavalla mielekäs kysymys edes, tai voiko tätä edes näin lähestyä prosentuaalisesti? Kyllä, jos me elettäisiin demokratiassa, niin meillä olisi ääni per kansalainen, ja nämä asiat olisi mielestäni helppo ratkaista, mutta nyt meidän yhteiskunta voisi paremmin kuvata plutokratiaksi, että jossa rikkaillaan kohtuuton valta. Ja yksi hyvin tuore ja herkullinen esimerkki on tämä yritystuki parlamentaarinen työryhmä, että siellä on puolueita ja sitten siellä on yritysten edustajia. Mitä ihmettä ne tekee parlamentaarisessa työryhmässä? Eli jos me halutaan just ilmastokysymys ratkaista, niin se pitää tehdä demokraattisesti, mikä tarkoittaa, että kaikki nämä jarruttajayhtiöt pitää niin kuin sulkea näiden prosessien ulkopuolelle. Mutta siinä on myös se, mikä minua ehkä huolestuttaa tässä demokraattisessa lähestymisessä. Tai siis demokratian kannalta mä oon vähän huolissaan ehkä siitä ilmastonmuutoksesta. Kyllä tässä on kuitenkin se pointti, että meillä alkaa olla kiire ja demokratia toimii niin kuin parhaimmillaan hyvin hitaasti. Se on semmoinen hitaasti harkitseva järjestelmä, jossa tehdään vähän pieniä virheitä ja sitten pikkuhiljaa opitaan. Ja siinä niin kuin mä luulisin, että jos, siis ainahan se on nimen, että jos yhteiskunta kohtaa kriisejä, niin silloin sillä on jo olemassa demokraattisesti päätetyt mekanismit, jotka laukeaa silloin, kun kriisi on päällä. Mutta ne on ikään kuin nämä demokraattisesti päätetyt mekanismit ovat sellaisia, että ne ikään kuin sulkee vähitellen sitä demokratiaa pois. Että poikkeustila on poikkeustila, silloin ei enää äänestetä, vaan silloin pannaan toimeen. Tämä on ehkä sellainen, että jos todella pitää paikkansa se, että ilmastonmuutos vie meidät kroonisiin kriisitiloihin, niin silloin meidän pitäisi jotenkin vakavasti pohtia niin kuin yhteiskunnan tasolla, että miten yhteiskunta säilyy demokraattisena ja sellaisena, että se koetaan demokratiaksi siitä huolimatta, että se toistuvasti joutuu menemään tällaisiin ikään kuin kriisinhallintamoodiin. Tämä on musta haaste, yhteiskunnallinen haaste. Ilmastonmuutokseen liittyy vielä se haaste, että se on niin monimutkainen ongelma. Eli nyt on taas ollut tällä viikolla, että golfvirta heikkenee. Ja me ei oikein edes tiedetä, että menetetäänkö me täällä nyt talvet vai menetetäänkö me kesät. Ja mikä on sitten vaikutus vaikka maatalouteen. Se tekee siitä ennakoinnista myös aika vaikeaa. Siirrytään vähän siihen ehkä, mihin Marko itse asiassa tätä jo vähän vei. Mä tulkitsin tuosta sun vastauksesta, että sun mielestä yrityksillä on suhteettoman paljon valtaa. Puhutaan vähän taloudesta ja yritysmaailmasta ja kyllä, sinnehän se jo ilmestyi. Noin vuosi sitten Elinkeinoelämän keskusliitto teki kyselyn PK-yrityksille, eli pienille ja keskisuurille yrityksille aiheesta business ja ilmastonmuutos. Yksi tulos näkyy nyt tässä. Keväällä 2017 vain reilu 30% yrityksistä oli ilmasto-orientoituneita. Se tarkoittaa sitä, että nämä yritykset ajatteli ilmastonmuutoksen joko tarkoittavan
jotain omalle yritykselleen, kun sitten taas liki 70% yrityksistä oli sitä mieltä, että ilmastonmuutos on joko ilmiö, johon ei voi yrityksessä juuri vaikuttaa, tai että se ei uhkaa tämän yrityksen toimintaa. Mitä tästä tuloksesta pitäisi teidän mielestä ajatella? No, mä ajattelen ainakin niin, että aika paljon työtä on tehtävänä vielä tällä sektorilla, ja tätähän me Demoksessa tehdään. Eli tarkoitatko, että jos noin iso osa yrityksistä ajattelee, että ilmastonmuutos ei millään tavalla vaikuta yrityksiin tai ole uhka, niin silloin työtä on teillä tehtävänä valistaa? Kyllä, ikään kuin kertoa tämä, että todennäköisesti kuitenkin vaikuttaa. Ja sitähän me tehdään, eli sekä strategiatasolla, mitä se on se strateginen vastuullisuus ja miten se saadaan sinne, miten ilmastonmuutosratkaisut tai ilmastoratkaisut saadaan sinne liiketoimintaan. Ja sitten myös siinä, että et avataan sitä, että mikä se on se bisnesmahdollisuus, mikä ilmastonmuutokseen sisältyy, ja sehän on kuitenkin iso. Niin tämäkin on vähän jännä asia, tämä tavallaan ilmastonmuutoksen bisnesmahdollisuus. Minusta tuntuu, että se oli vielä vähän aikaa sitten semmoinen asia, josta ei ehkä niin ilolla puhuttu, koska ajateltiin, että motivaattorien ilmastonmuutosta vastaan taistelussa pitää aina olla jotenkin tosi jaloja ja semmoisia puhtaita. Ja se oli niin kuin kauheata, jos joku aikoi ratsastaa sillä, että hei, tällähän voi tehdä rahaa. Mutta nyt keskustelukulttuuri on selvästi ehkä muuttunut, ja myös ajatukset siitä, että no, motiivi, kunhan niin kuin jotain toimintaa tapahtuu, niin on ehkä niin kuin vallannut enemmän alaa. Mites teidän ajatukset tästä? Onko toi niin kuin esimerkiksi paljon vai vähän, että vaan reilu 30%? On se minusta vähän, ja varmaan se kertoo myös osittain sitä, että kuinka niin kuin abstrakti ilmiö ilmastonmuutos on, että se on vaikea konkreettisesti, että mä olen täysin samaa mieltä, että se pitäisi jotenkin pystyä pukemaan niin kuin hyväksi tuotteeksi. Sehän on jo hyvin tunnettu asia, että kyllähän esimerkiksi vakuutussektorille niin ilmastonmuutos on loistava bisnes, että eihän siinä mitään. Niin, no en tiedä, riippuu millaisia sopimuksia ovat tehneet, mutta mä jotenkin näen, että tämä on aika yksinkertainen asia, että yhtäältä on kysymys fossiilisista polttoaineista, ja tällä hetkellä noin 4/5 meidän energiasta tulee fossiilisista polttoaineista, ja nyt ne pitäisi jättää maankameraan, ja se muuttaa todella paljon, eikä kaikkien yritysten toimintaa vaikuttaa, jos ilmastopolitiikkaa harjoitettaisiin. Ja toinen on se, että biomassaa pitäisi olla enemmän. Sitä on nyt niin kuin poltettu ja hakattu ja kaadettu vuosituhansia, ja nyt pitäisi antaa biomassan kasvaa. Se on sikäli helppo, että kyllä puut kasvaa takaisin. Ei tarvitse varsinaisesti tehdä mitään, eli pitäisi antaa hiilen sitoutua biomassaan, ja me vältytään ilmastokaaukselta. Tämä perusasetelma on mielestäni hyvin yksinkertainen, ja se mikä on ongelma, että me ollaan siis täysin riippuvaisia tästä fossiilisesta energiasta. Eli mun mielestä pitäisi puhua esimerkiksi addiktion niin kuin metaforalla, että meillä on tämmöinen niin kuin huumaustila ollut nyt parisataa vuotta, menee väestö kasvaa, talous kasvaa, menee tosi hienosti, mutta se on, me ollaan niin kuin addiktoiduttu aineeseen, joka on meille lopulta tuhoisa, ja nyt pitäisi niin kuin vieroitushoitoa antaa varsinkin just tälle niin kuin miljardille, 2 miljardille vauraimmalle tässä. Miten se käytännön vieroitushoito oikein niin kuin toteutuisi? Mitä se tarkoittaa? No varmaan sieltä AA-kerrosta pitäisi ottaa mallia, eli tunnustaa se, että olen riippuvainen, ja se vahingoittaa minua, se vahingoittaa minun lähimmäisiä, ja sitten niin kuin tehdä se muutos. Sieltä haettaisiin ilmastopolitiikka vaihteeksi mallia. Minua kiinnostaa tässä se, että mitä teidän ajatukset on siitä, että olen käsittänyt esimerkiksi Marko teidän kirjassa, jossa tuodaan esiin sitä, että tämmöinen tietynlainen kasvu edes siinä kaikista vihreimmässä muodossa ei vaan ole riittävää, niin mikä sitten on riittävää? Tavallaan riittääkö se, että yritystoiminta vaikka muuttuu vähän paremmaksi, vai eikö se vaan riitä? Pitääkö se vaan niin kuin loppua? No yksi on se, että taas tähän ilmastopolitiikkaan, että nämä suuryritykset tällä hetkellä pystyy niin kuin jarruttamaan muutosta, eli ylläpitämään tätä addiktion tilaa. Ja toiseksi just tämä, että 4/5 teollisesta energiasta on fossiilista, niin kertoo, että kaikki, mitä me tehdään, olisi kuin, niin kuin vihreätä tahansa, pyörii tällä fossiilisella alustalla. Ja sen takia tulee niin kuin väärä kuva siitä, että nyt ilmastonsuojelu olisi hyvä bisnes, koska tämä fossiiliset polttoaineet on just niin kuin tuonut työtalouteen sen tuottavuusloikan tavallaan, mistä me nyt nautitaan. Ja jos se viedään pois, niin kyllähän talous supistuu, ja yhteiskunta pitäisi rakentaa niin kuin sen kanssa pärjääväksi ja siitä itse asiassa nauttivaksi.
Mä en tiedä käytetään, tämä addiktio, se on paljon käytetty termi, mutta mä en tiedä kuvaksi ikään kuin sitä, niin kuin sitä psykologista tilaa, joka meillä on, että en mä nyt jotain fossiilipolttoaineisiin liittyviä asioita silleen niin kuin emotionaalisesti rakasta. Et musta tuntuu, että se on enemmän se niin kuin teknologinen polkuriippuvuus, että se, tai siis se on, että meillä on vain sellainen infrastruktuuri, joka toimii fossiilisilla, ja silloin se on niin kuin, en mä tiedä, se saattaa olla jopa astetta vaikeampi haaste juuri sen takia, että siihen ei ole kauhean emotionaalista, se on niin kuin normalisoitu juttu. Niin, ja se on se, minkä pohjalle koko meidän nykyinen hyvinvointi on rakennettu. Niin. Ja nyt me ollaan ongelmissa siitä, että se sama hyvinvointi pitäisi säilyttää, mutta purkaa tämä polkuriippuvuus. Kyllä sitten kuitenkin samaan aikaan esimerkiksi aurinkovoimaa työllistää jo 10 miljoonaa ihmistä maailmassa ja luku on kasvussa. Eli mä näkisin, että esimerkiksi hajautettuun uusiutuviin siirtyminen kuitenkin lisää työpaikkoja paikallistasolla. Ja tässäkin musta, niin tässä on mä aina ajattelin historiallista esimerkkeistä, niin semmoinen aika kauan sitten jo käytetty esimerkki oli tämä, että joka oli muistaakseni Yhdysvaltojen, että kun Yhdysvallat päätti mennä toiseen maailmansotaan, niin siinä ei montaa kuukautta mennyt, kun siviiliteollisuus muutettiin sotateollisuudeksi. Et siis tämmöisiä, en tarkoita nyt, että tässä oltaisiin sotaa menossa, mutta tarkoitan sitä, että radikaalit muutokset yhteiskunnan niin kuin, teollisessa tuotantotavassa ovat mahdollisia. Siitä mun mielestä pitää puhua tässä, että pitäisi investoida ikään kuin tämmöiseen vihreään infraan. Ja se on juuri sitä, että investoidaan tämmöisiin uusiutuviin, siihen transitioon uusiutuviin. Koska se on se taloudellinen mahdollisuus siinä. Ja mä jotenkin ajattelen ehkä silleen, että kannattaa miettiä näitä ratkaisuja jo silleen, että se on transitio, että se talous voi jatkaa toimintaansa, kunhan se niin kuin uudelleen suuntaa sen, millä sektorilla se on aktiivinen. Niin no, näistä jatkona, niin esimerkiksi nyt sotateollisuudenhan pitäisi muuttua hyvin nopeasti, vaikka nyt just vihreän rauhan teollisuudeksi, eli tehdä tätä uusiutuvaa ja energiasäästöä ja näitä kehittäviä linjoja. Eli tavallaan just mahdollisuuksia on todella paljon. Ja palautetaan sitä, että jos meillä tässä demokratiassa, niin nämä olisi otettu käyttöön jo parikymmentä vuotta sitten. Mutta meillä on tulppana suuryritysten rivistö, joka kaikilla on veto-oikeus ympäristöpolitiikkaan, ja sitä käytetään ahkerasti. Niin te näytittekö tuossa alussa kuitenkin, just näytitte vihreätä ja punaista, näytitte keppiä ja porkkanaa, että molempia tarvitaan. Mitkä ne on esimerkiksi nyt ihan konkreettisesti, mitkä ne on ne kepit ja mitkä ne on ne porkkanat, mitkä pitäisi kohdistua esimerkiksi yritysten toimintaan? Marko tuli jo aika selkeitä, että pois neuvottelupöydistä, ulos tavallaan tästä demokraattisesta systeemistä ulkopuolelle. Keppejä täytyy vähän aikaa miettiä. Kepit voisi olla kyllä, ehkä Suomi teki hyvän ratkaisun, tämä kielto, tämä hiilen kieltolaki. Niin kyllä, se varmasti. Minua ainakin, se on ainakin lisännyt Suomen brändiarvoa, koska heti joku espanjalainen El Paiso, sieltä toimittaja otti yhteyttä. Sen, että kyllä kieloilla tämmöisillä, kyllä mä sanoisin, että fossiilitalouden, siitä irtautumiseen, niin kyllä tässä nyt on testattu näitä pehmeämpiä ikään kuin talousinstrumentteja, eikä ne tahdo millään. Ne on heti niin kuin lobbauksen kohteena joku Euroopan päästökauppasysteemi. Niin se jotenkin ne vesitetään, ne onhan periaatteessa hyviä instrumentteja, mutta ne vesitetään nopeasti. Niin kyllä mä sanoisin sillä, että joku tämmöinen tiukat verot tai sitten suorat kiellot, niin kyllä niillä voi, jotka kohdistuu fossiilitalouteen. Mm. Satu. Niin, hiilelle hinta on se, mikä on helppo sanoa ja vaikea toteuttaa globaalisti, mutta kyllähän se on sitä, mitä päästökauppa myös yrittää. Sitä tämä saastuttaja maksaa periaatetta. Sitten siellä porkkana-osastolla, niin just alkuun puhuttiin yksilöistä, niin kyllähän se on niin kuin yritysten tehtävä tehdä myös ne fiksut valinnat meille ihmisille helpoksi. Jos ottaa esimerkiksi vaikkapa kaupan sijoittumisen, niin miettikää, miten monella on kakkosauto
kauppakassi nimellä. Ja sehän johtuu siitä, että kauppa on ulkoistanut sen logistiikkansa kalleimman osan, eli ne viimeiset mailit meille kuluttajille. Ja se, että me joudutaan ajamaan kauas kauppaan, aiheuttaa sen, että meillä on se kauppakassi, toinen auto, ja sen jälkeen sitä onkin sit aika tietenkin helppo käyttää kaikkeen muuhunkin. Miten tavallaan tuota voi muuttaa? Sä varmaan tiedät, kun sä teet tätä työksessä, kun sit yleensä kuitenkin esimerkiksi kaupan vastaus aina on se, että no kyllä, jos kuluttajat pyytää, niin kyllä me sitten annetaan. Kyllä me annetaan vaikka kauratuotteet, kunhan niille on sitä kysyntää. Ja toikin tuntuu vähän sellaiselta, että minunko nyt pitäisi sitten yhtäkkiä tajuta pyytää jonkinlaisia asioita. Minunko pitäisi olla se ihminen, joka niinku hiffaa, että hetkinen, nythän tässä on tehty tämmöinen temppu, että mä menen sinne kauppaan autolla ja tavallaan sitä kautta ne päästöt tulevatkin sitten minulle. Mä en oikein usko siihen, että kuluttaja osaisi pyytää mitään sellaista, mitä ei ole. Eihän me kukaan osattu pyytää kauratuotteita ennen kuin ne tuli markkinoille. Kyllä mä näen sitä just siinä porkkanan kautta, eli siellä on sitten kotiinkuljetuspalvelut, erilaiset myös sitten autovuokraukset kauppojen pihalla. Ikään kuin, että se vastuu jatkuu sinne sen kaupan oven ulkopuolelle, niin sen ymmärryksen laajentaminen sinne kaupoille on aika tärkeä. Sehän on kiinnostavaa tuossa, että tämän tyyppiset jutut, vaikka kauppaan ja siihen koko infrastruktuuriin liittyvät jutut, niin nehän laajentaa niin kuin sitä sen ympäristöpolitiikan kenttää hyvin niin kuin sellaisille sektoreille, joissa ei välttämättä ole ajateltu, että se on ympäristöpolitiikkaa niin kuin kaavoituksen ratkaisuihin ja erilaisiin lupasysteemeihin, miten nämä luvitetaan nämä kaupan. Niin, tämä on ehkä vähän sellainen asia, että kuten on todettu, ilmastonmuutos on monimutkainen ilmiö. Tajutaanko sitä ihan tarpeeksi hyvin, mihin kaikkialle se monimutkainen ilmiö lonkeronsa ulottaa? Niin ei varmaan tajuta, mutta mä just pitäisin tärkeänä vähän niin kuin uutena avauksena tätä kaivannaistoiminnan sääntelyä ja rajoittamista, koska esimerkiksi tämä kaupan niin kuin ilmiö, niin se johtui hyvin paljon siitä, että mikä on niin kuin energian hinta suhteessa ihmistyön hintaan. Ja kun se trendi on ollut kymmeniä tai satoja vuosia niin, että ihmistyö on kallistunut, energia on käynyt halvemmaksi, niin sitten tulee näitä ratkaisuja, että lähikaupat katoaa ja näin. Niin tällä kaivannaistoiminnan rajoittamisella saataisiin niin kuin niitä tonneja pysymään siellä maankamarassa, mutta myös sit se niin kuin nostaisi fossiilisten polttoaineiden hintaa toisin kuin nämä yritykset päästökaupan tai sitten kuluttajapuolen päässä, mitä on yritetty. Puhutaan vielä politiikkaa. Otetaan uusi kuva seinälle. Sen ei pitäisi olla toivon mukaan kellekään mikään uusi lukema. Tässä näkyy se, mihin ison väännön jälkeen päästiin. Pariisin historiallisessa ilmastosopimuksessa, jossa siis onnistuttiin asettamaan tavoitteeksi se, että maapallon keskilämpötilan nousu pysyy alle 2 asteessa suhteessa esiteolliseen aikaan. Mikä on teidän kutina? Näyttääkö hyvältä tuon tavoitteen toteutumisen suhteen? No, nämä lupaukset, mitä siellä annettiin, niin nehän menee selvästi yli, ja se Pariisin muoto oli muista selvästi alle 2 astetta ja suluissa 1,5 astetta. Toive oli puolitoista. Niin todellakaan ei olla sillä tiellä, ja siksi pitäisi löytää se tasapaino sille, että miten puhutaan Pariisin sopimuksesta. Toki siinä oli tärkeitä juttuja, mutta se, mitä Pariisissa tapahtuu, ei niin kuin johda lähellekään sitä, mitä tavoitellaan. Joo, ei se hyvältä näytä kaikki nämä. Siis tilastolliset seurantatiedot, joita tulee. Ja sitten, niin kuin tässä oli aikaisemmin, näitähän on näitä dramaattisia tapahtumia, joista tulee yhä uusia esimerkkejä, niin kuin tämä golfvirran hidastuminen, jota pitkään ajateltiin, että, se on sellainen kaukaa haettu skenaario. Ja sitten tämä, että Etelä-Napamanner, niin vaikka se ei niin kuin ilmakuvien perusteella, se ei ole pienenemässä, vaan välillä niin kuin suureneekin, niin se syöpyy sieltä alta. Se sulaa siellä niin kuin meiltä näkymättömissä. Ja tässä keskustelusta puuttuu se, että mitä tapahtuu, jos näihin tavoitteisiin ei päästä. Että mitä jos vaikka Suomi ei nyt pääse tavoitteisiin, niin ollaanko sitten, että hyi Suomi, tuhma valtio siellä, vai onko se sakkoa, vai mitä tapahtuu? Mitä sen pitäisi olla?
No kyllä siinä mun mielestä olisi hyvä olla sit se kepin heilutus tässä kohtaa, että sanktiot niille, jotka ei niihin tavoitteisiin pääse. Niille, jotka eivät pidä yhteisesti sovitusta kiinni. Mitä se kertoo ilmastopolitiikasta, jos nyt jo näyttää huonolta? Se, ainakin se kertoo, että se on lepsua, mutta ilmeisesti siis tällaista on kansainvälinen sopiminen, ylikansallinen sopiminen. Että se on niin vaikeaa, että sitten paras mitä voidaan saavuttaa on tuommoinen. Sitten pitäisi tehdä, siis tämä on oikeastaan yksi sellainen tausta mulle, että mä yhä enemmän uskoisin, että kaikkea vaan pitäisi yrittää tehdä. Että jos kansainvälisellä tasolla toi on parasta, mitä nyt saadaan tässä maailmassa, niin sitten pitäisi vaan niin kuin ajaa jossain muualla jotain muuta. Että sellainen konkreettinen esimerkki voisi olla Yhdysvalloista, että liittovaltion politiikka virallisesti on niin kuin irtautumassa kaiken maailman kansainvälisistä sitoumuksista, mutta sitten sieltä löytyy sellaisia osavaltioita, niin kuin Kalifornia, joka tekee jääräpäisesti omaa tiukkaa ilmastopolitiikkaansa. Se on niin kuin esimerkki siitä, että tämä toimii monilla eri tasoilla ja siihen pitää sitten uskoa. Mut kyllähän tämä hirveän hidasta on, että kyllä mä edelleen niin kuin nostan ehkä tämän peikon, että kyllä on hyvä varautua johonkin muuhun, koska mä veikkaisin niin, että ilmastopolitiikka eri tasoilla tulee vääjäämättömästi tiukkenemaan sen viimeistään siinä vaiheessa, kun tulee tapahtumaan näitä dramaattisia murroksia ja kriisejä, jotka ovat yhteensopivia kaikkien ennusteiden kanssa, niin silloin luultavasti se viesti menee perille. Mitä esimerkiksi tämmöiset kriisit ja dramaattiset tapahtumat ovat? Tässä minusta oli hyvä, että nyt kun tuli tämä uutinen, että nyt se oikeasti ilmeisesti golfvirta on hidastumassa, on jo vähän aikaa hidastunut, niin sehän viittaa siihen, että me oikeasti emme osaa oikein sanoa, että mihin tämä pohjoinen Fennoskandia on menossa, että ollaan me menossa lämpimämpään vai ollaan me menossa kylmempiin talviin vai mihin me ollaan menossa. Jolloin siis se pointti siinä on, että on hirvittävän vaikea suunnitella tulevaisuutta. Ja jos ei osaa suunnitella tulevaisuutta, jos tulevaisuus on ulkopuolella minkään suunnitelman, niin silloin se on määritelmällisesti kriisiytynyt. Silloin meille, jos tapahtuu asioita, joita emme ole osanneet ennakoida, niin ne ovat yllätyksiä. Mutta selvästi tietysti voidaan sanoa, että priorisointi on väärä, että meidän niin kun just elämän edellytykset ei ikään kuin tässä vaakakupissa paina niin paljon kuin sitten jotkut lyhytnäköiset taloudelliset intressit ja haavekuvat jostain edistyksen loppumattomuudesta ja näin. Ja kyllä minusta tässä täytyy mennä aika syvälle niin kuin esimerkiksi niin kuin tieteelliseen tietoon, että sitä meillä on runsaasti, mutta se ei anna meille mitään eväitä toimia niin, että meillä tässä niin kuin kestävästi muiden lajien niin kuin keskuudessa. Ja sitten taas alkuperäisessä kansoilla esimerkiksi niillä on mielestäni hirveästi kaikilla just taikauskoa, ei saa tappaa sitä, ei saa kaataa ei mitään tieteellistä perustetta, mutta sitten on kyetty elämään siinä ympäristössä sillä, että muilla lajeilla on tilaa. Jos mä yritän, oliko tämän illan teemana joku hope, niin vähän tätä rohkaisua tuoda, niin kyllähän sitten taas just tosi monet kaupungit on esimerkiksi ottanut paljon kovempia ilmastotavoitteita kuin valtiot. Ja paljonhan noista asioista on kuitenkin sellaisia, mitä pystytään ratkaisemaan siellä kaupunkitasolla, paikallisella tasolla. Toki ne kustannuksetkin tulee paljon sinne kaupunkitasolle. Nythän New Yorkin kaupunki on jo haastanut öljy-yhtiöitä oikeuteen. Tulee mielenkiintoiset oikeusprosessit. Ja sitten samaan aikaan vaikka Google on jo ilmoittanut, että toimii kokonaan uusiutuvilla. Et kyllä siellä sit myös sitä niinku, ihan edistystä tapahtuu. Niin, jos mä lyhyesti vaan, että kyllä vaikka mä maalaisin tällaisia uhkakuvia, niin kyllä taustalla siellä on kyllä vilpitön optimismi. Ja tässä on itse asiassa se historian tutkimusta, että historian tutkijat ja etenkin teknologiahistorian tutkijat, ne on sitä mieltä, että ihmiskunta on aina ollut parhaimmillaan silloin, kun se on kohdannut kriisejä. Se on ollut innovatiivisimmillaan silloin, se on aina silloin sieltä niin kuin nousee ne parhaat ominaisuudet. Kyllä varmaan, mutta kyllä mäkin on siis perusasenteelta toiveikas. Esimerkiksi puhe siitä, että planeetta nyt jotenkin olisi tuhoutumassa, ne on mun mielestä karua liioittelua.
tai että ihmiskunta niin kuin katoaisi tämän meidän niin kuin vahingollisen toiminnan seurauksena. Että se, mikä tässä on vaakalaudalla, on tämä niin kuin teollinen sivilisaatio ja modernisaatioprojekti. Mm. Ja kyllä minusta niin kuin historiassa, mä en tiedä miten sitten roomat ja aztekit ja nämä kaatuneet sivilisaatiot, että missä kohtaa on ollut parhaimmillaan, mutta jotenkin mä näen kanssa, että sivilisaatioilla on oma kaarensa. Ja nyt me ollaan todennäköisesti niin kuin tämän oman sivilisaatiomme myötämäkeen saattamisen vaiheessa, eikä sitä nyt niin kuin surra ainakaan kannata. Että... Ja muistakaa, kukoistuksen hetket ovat olleet lyhykäisiä. Mä olin justi Ateenassa ja opiskelin vähän antiikin historiaa siinä samalla. Niin se oli semmoinen vajaa 100 vuotta, se kukoistuksen kausi. Palataan tähän hetkeen. Mistä teidän mielestä kertoo se, että ainakaan mun mielestä Suomessa yksikään poliittinen puolue ei pidä ilmastonmuutosta tai ilmastonmuutosta vastaan taistelua semmoisena niin kuin kärkiagendanaan? Oletteko te samaa mieltä? Mistä se kertoo siitä siis, että millaista ilmastopolitiikkaa ylipäätään Suomessa on tai miten ilmastopolitiikasta keskustellaan, jos niin kuin yksikään puolue ei sitä sillä ottanut omakseen? Vai onko joku ottanut? No kai se kaiken. Mä näkisin enemmän niin, että ne on kaikki ottanut. Kaikki on hallinnut sitä jo ihan melkein. Lähes kaikki puolueet niin kuin kuoliaaksi sitä ilmastoa. Että se on sellainen tausta. Että... Mutta onko se sitten vähän sellainen niin kuin koulukiusaaminen, että sitähän kaikki vastustaa, mutta... Joo. Mutta sitten, että mitä oikeasti tehdään tavallaan, että ollaanko me nähty yhdeltäkään puolueelta esimerkiksi jotain niin kuin radikaaleja ehdotuksia, tai niin kuin, että onko tässä tavallaan, onko ilmastopolitiikan ongelma myös aina se, että koska ne niin kuin ehdotukset, joita pitäisi tehdä, niin ne eivät vaan miellytä sitä äänestäjäkuntaa, jota halutaan miellyttää, niin siksi kukaan ei niitä tee. No kyllä, no, tietysti on tehty, mutta samaa mieltä, että kaikki puolueethan sanoo, että joo, tätä asiaa hoidetaan, mutta sitten kun tulee just niitä valinnanpaikkoja, että meillä ei ole fossiilisia polttoaineita, eli siinä kaivannaistoiminta ei tavallaan liity suoraan meihin, mutta meillä on hirveästi biomassaa. Ja nyt me voidaan valita, annetaanko me sen biomassa lisääntyä reilusti vai hakataanko sitä yhä enemmän. Ja tässä kohtaa nyt ainakaan puolueet ei ole ollut tässä leirissä, että joo, nyt biomassa annetaan kasvaa, koska se helpottaa tätä kriisiä. Otetaan konkreettinen esimerkki siitä, mitä ilmastopolitiikka voi jollain tasolla olla. Siis naapurimaassamme Ruotsissa on otettu käyttöön lentovero ihan tässä taannoin. Otetaan tähän väliin itse asiassa yleisöäänestys. Teillä on ne laput siellä. Vihreä lappu ylös, jos on sitä mieltä, että lentovero olisi hyvä asia Suomessa, ja punainen lappu ylös, jos se ei toimisi täällä. Valikoitu yleisö. Se on jopa harvinaisen yksimielistä. Vain muutama punainen lappu, joista yksi on ministeri Kimmo Tiilikaisen lappu. Otetaan vielä kuitenkin debatistien ajatukset tähän. Onko lentovero nyt sitten semmoista ilmastopolitiikkaa, mitä pitäisi tehdä? Joo. Ehdottomasti. Kyllä, verot on ja tässä mä oon ihan niin kuin The Economist-lehden linjoilla, että se on pitkään puhunut, että ympäristöverot on hyvä juttu. Mm-hmm. Että se on yksinkertainen semmoinen, että se ei ole kaikkein elegantein kai taloustieteilijöiden mielestä, mutta se on yksinkertainen tehokas instrumentti. Ja se on sitten kuitenkin ikään kuin askel oikeaan suuntaan, että sehän ei ole iso se Ruotsin lentovero, niin. 6 euroa sisäisin lennoilla, mutta sitten kun se on olemassa, niin sittenhän sitä voidaan myös sitten nostaa. Ylipäätään lentämisen tekeminen oikein hintaiseksi olisi musta kyllä tärkeää. Mutta voidaanko se tehdä poliittisilla päätöksillä tai poliittisilla tavallaan poliittisella ohjauksella vai jollain muulla keinoilla? No tässä on, taas näkyy tämä plutokratia, eli se lentopolttoaine on verotonta ja lentäminen korreloi tosi voimakkaasti tulotason kanssa, eli mitä rikkaammat ihmiset enemmän sitä verotonta lentopolttoainetta palaa ja myös näillä rikkailla on yhteiskunnallista valtaa, ne on aina sanonut ei, tämä on meidän niin kuin etu ja tästä pidetään kiinni ja Chicagon sopimus ja ties mikä löytyy aina sitten, johon vedotaan, että tätä etuoikeutta ei pureta, vaikka se ilmaston kannalta olisi tosi järkevää, mutta siis tehdään töitä demokratian eteen, pannaan lentopolttoaine verolle ja supistetaan lentoliikennettä muilla keinoilla, niin olisi yksi asia mennyt eteenpäin. Alkollahan on tämmöinen vastaava tilanne, että pitää myydä kovasti sitä, josta pitää samaan aikaan sanoa, että tämä on haitallista ihmisille, niin pitäisiköhän lentoliikenteen tehdä samoin. Niin. No yksi toinen konkreettinen esimerkki tältä, ihan tästä muutaman päivän takaa, joka nousi jo esiin, siis kivihiilikielto, siitä päästiin
yhteensopuu vuoteen 2029 mennessä pitäisi lopettaa se hiilen polttaminen. Ja porkkanaa on luvassa, isoa 10 miljoonien porkkanaa, jos sen tekee jo aikaisemmin vuoteen 2025 mennessä. Mitkä teidän ajatukset sitten on tästä? No, Suomen kohdalla mä oon huolissaan sen takia, että mä luulen, että se johtaa siihen, että me poltetaan enemmän puuta ja turvetta, joka ei olekaan hyvä. Metsät on niitä harvoja hiilidioksidin talteenoto- ja varastoinnin teknologioita, joita meillä on olemassa. Ja CCS, tähän Carbon Capture and Storage, niin kuin lyödään paljon vetoa sen puolesta kaikissa näissä IPCC- ja muissa skenaarioissa, että miten tämä homma hoidetaan. Niin, tämä palaa tähän, että kiinteä hiili, se ei oikein ole mennyt perille. Kiinteä hiili on korvaamattoman arvokas asia tässä tulevaisuudessa. Se on nyt jo sitä ja se tulee, se kohta se luultavasti rupeaa näkymään sen hinnassa. Ja silloin puumateriaalina on arvokasta ja sen pitäisi pysyä puun niin kuin kiinteässä muodossa. Et ilman muuta on tervetullut kielto, mutta siinä olen samaa mieltä, että tämä on kompleksinen toimintaympäristö. Eli olennaista olisi saada energian kokonaiskulutus alas, koska sit, kun me päästään siihen, niin sitten sen sisällä hiilikielto ja uusiutuvat niin kuin tuntuu. Mutta jos niin kauan kuin energian kokonaiskäyttö lisääntyy, niin ei nämä tunnu niin kuin vaikuta sillä tavalla kuin niiden täytyisi tai mitä tarvittaisiin. Mä vielä mietin tätä niin kuin ilmastopolitiikan käsitettä. Mitä se teidän mielestä tarkoittaa ja mihin kaikkialle sen ilmastopolitiikan pitäisi ulottua? Jos me vähän niin kuin puhuttiin jo siitä, että se on kuitenkin ehkä jotenkin vähän marginaalinen asia, joka pätee vain joillain osa-alueilla, eikä semmoinen niin kuin läpileikkaava asia, että itse asiassa kaikki politiikka vaikka olisi ilmastopolitiikkaa. Ja siinä on ehkä se ongelma siinä, tai siis ilmastopolitiikassa on vähän semmoinen, että se näkyy jos katsoo laajemmin niin kuin ympäristöpolitiikkaa, niin se on aina ollut vähän semmoinen, että kun joku juttu saa semmoisen dominoivan aseman, niin se syö niin kuin muuta. Että nyt me kumputaan ilmastopolitiikasta, niin se herkästi menee sellaiseksi, että meillä ikään kuin meillä ei olisikaan mitään muita ympäristöongelmia. Että kyllä se musta niin kuin, se pitäisi aina ajatella osana laajempaa ympäristöpolitiikkaa, se ilmastopolitiikka. Mutta kieltämättä siis tuon kysymykseen siitä, että minne kaikkialle se ulottuu, niin kyllä se suunnilleen kaikkialle ulottuu. Niin, kyllähän ilmastopolitiikka tai ilmastoasiat on ihan keskeisiä maatalouspolitiikassa, kyllä, niin. Liikennepolitiikassa, kaikissa. Asuntopolitiikassa. Mutta silleen kanssa nähdään, että olisi tärkeää katsoa myös just niin kuin ympäristöpolitiikkana, koska jos nyt niin kuin kaikki muu säilyisi, mutta fossiilisten polttoaineiden käyttö vähennetään, niin sehän olisi aivan hillittävän paineen sitten ekosysteemille. Niin. Että viimeisetkin luonnontilaiset ekosysteemit muutettaisiin nopeasti kasvaviksi plantaaseiksi, että saadaan ruokaa ja, ja polttoainetta. Eli tämä Riossakin tehty ratkaisu, että on erikseen ilmastosopimus ja biodiversiteettisopimus, ei välttämättä ollut kauhean hyvä, koska jos ollaan tehokkaita yhdellä puolella, saattaa aiheuttaa lisää ongelmia toisella. Ja jotenkin mä näen, että tämä on myös yksi tapa päästä tähän isoon ratkaisuun, että katsotaan asioita kokonaisvaltaisesti, totuudellisesti ja tehdään niitä päätöksiä demokraattisesti, mitkä nyt kannattaa tehdä. Mä ehkä sanoisin, että mun omalla kohdalla tämä keskustelu on muuttanut mun omaa suhtautumista tuohon alun kysymykseen sillä tavalla, että mä nostaisin varmaan noin kaikki laput ylös ja ehkä repisin ne kappaleiksi ja heittäisin pois. Testataan yleisen kohdalla, että miten tämä on toiminut. Onko teidän kannat muuttuneet tämän keskustelun aikana? Jos meidän alkuperäinen kysymys oli se, että mikä sinun mielestäsi on vaikuttavin keino ilmastonmuutoksen hillitsemiseen? Vihreä oli porkkana, punainen oli keppi ja musta oli linkola. Niin otetaan tämmöinen uusinta äänestys. Voitte nostaa laput. Yksi vaan. Kyllä siellä on muitakin, jotka nostaa kaikkea mahdollista. Mun niin kuin jotenkin näkemys on se, että punaista olisi nyt vähän enemmän kuin mitä oli tuossa alkuvaiheessa. Kiitos meidän keskustelijoille, meidän debatille ja annetaan isot aplodit tälle ensimmäiselle keskustelulle.